Onko sinä Bianca nyt ihan terve, että me joudutaan täällä sisällä taistelemaan ja sä tulet häviämään meille ylivoimaisesti? Se on aika pelisessä, että täällä jälleen kerran ja... Olemme taas Pokemonin maailmassa. Totta kai. Mulla on muuten kerrottava teille, että katsoit minun kanavalle tulee Halloween-spesiaali. Ja en aio vielä paljastaa, mikä se on. Ainakaan näette sitten. Tosiaankin kauhua se on. Se liittyy Pokemon. No en mä jaksa. Se on Lavender Townista. Mä teen oman... Kun mä oon kertoa teille lävetyntä, on pelottavista asioista. Eikö se on tavallaan niinku spesiaali? Tässä. Muita lisää asioita jatkossa. Ja sitten parempaa ruskain asioista. Mitä mä taas vetin? Tosiaankin, spesiaali on tulossa. Ja se on seuraava video tämän jälkeen. Tää ei ihan saavu Halloweenina yhden päivänä. Ja viime kertaisen ötökkämatsin jälkeen olen saajuksessa kaivostuin häviöstä minipajakka piti kerätä 30 tiimi. Nyt mä olen vähän ylivoimassa, heitä tässä murivuoteen. Ruskee vesialue. Lennettiin kosutusta pois. Stops piknete. Heitetään läpällä matchat. Ylivoimainen voitto. Seuraavaa hyvää vuotta kohti. Se on varmaan tossa lähellä. Ja sitten on Jereni suuvuorossa. Elikkä tässä on aavikko tässä. Ei se näkyy. Enää ikinä. Missään tapauksessa. Aidellaan tässä esimerkiksi. Täällä on aavikko, vaikka kaksi se on ihan erilainen. Vaikka kaksi se on aavikko edelleen, mutta sitten tästä tulee semmonen asuinalue oikein. Sitä tulee sellainen. Tiedäkö sä oot heittänyt starttamassa? Tää oli näitä huono peto. Sä hyödyt tosta erittäin paljon. Ja toivomme, että ne kuolevat tästä, niin se voi mennä. Ne kuolevat. Mitä on vielä? Mitä? Toi ei ole yhtään. Ei ollut, ei. Mä voin vaihtaa. Ne kuollaan. No, saatiin ainakin jotain aikaiseksi. Hyökkää. Ei nyt voida hävitä. Eikö meillä ole revireitä, kun meni siihen ötökkämatsiin? Mitäs kurehdittää? Se riittää, koska se on tohon. Ai. Ja kurehdittää. Hei. Heitä mä reisoksen.
tosi hauskaa. Mä löysin tuolta aavikolta tormenttejä. Nyt toi käyttää nyt sitä tormenttia. Täältä kolme. Juu, seuraavaksi nimpaa saan ja sieltä sähkösalille. Ja en aio vastata vielä. Vastataan sitten. Okei, sitten on asiaa taas. Nimbasassa odottelen ja sinne me ollaan menossa. Siellä siis nähdään. Me saatiin Tirtouka. Ja sen nimeks tulee... Eli meidän uusi tiimijäsen Rock Water Type ja tän eri... Vitoskeinen yksi fossiileista. Mä pidän niistä molemmista. Hetkinen. Sen nimi on... Sen nimi on Costa. Elikkä viimeistelystä Caracosta. Noniin, nähdään Nimbasassa. Ja täällä on N. Tulepas nyt huvipuistoon suur... Maailman pyörää minun kanssani arvon arska. Kai sitten on tultava. Olen itse kyllä ollut tommosessa. Oi siis oikeassa elämässäkin ja... Vaikuttavat oli näköalat. Ja nyt, mitä sä aiot meille kertoa tänne? Ensiksi, minun täytyy kertoa, minä olen Team Plasman kuningas. No se nyt on kaikille selvää. Kaikki tietää sen. Kaikki Pokemonin mestarit. Gets kysyi minulta, että työskentelisinko auttaakseni Pokemoneja. Tai pelastaakseni Pokemonit. Minä ihmettelin, kuinka monta Pokemonia on tässä maailmassa. Niitä on kuule 718 ainakin nykypäivänä. Hyvä äänne, kuningas. Herra äänne! Olet turvassa, herra! Ei hätää. Sinä olet yksi se, joka on pelastamaan Pokemonia. Ymmärrän kyllä logiikkasi, mutta nyt täytyy taistella. Arvan hän. Herra Kinni. Luulet olevasi. Mikä ihme nimi on N? Sun oikea nimi se on Naturia Harmonia. Harmonia, anteeksi. Ja sen oikea nimi on se. Kanavan lisäasiaa tulee olemaan, että nyt pääsee Costa Paras-valoihin. Kävin muuten grindaamassa sen tossa. Ne ottelijat, joita mä skippasin, niin mä vedin niitä tälle leveleille. Expeisen oli vaan puhuttiin. Pokemonista näyttää tunteisiin. Kyllä se on. Vielä. Lisää porukkaa kasvaa. Mä olen lupailla, että ensi jaksossa tulee lisää tunteisiin. Katsotaan Costa takaisin jotain oot. Kävin rahoilla ostamassa hyperpotionilta reviveitä ja TM27 ja Retur. Kiitos attack boostista, mutta en tiedä etenkään attackia muutenkaan. Tää on mulle special attackeri, joka on huonossa physical hyökkäyksessä. Returin heti tuolle Toadille supersaikin päälle. Tuolle Costa Magicista sitä opetetaan vielä. Jos huomaatte levelieroja viime taisteluun verrattuna, tai ehkä huomasitte, tai en mä tiedä, niin johtuu siitä, että peli crashasi, kun mä otin tämän startin, tämän fossiilipokemonin. Costan ability on Solid Rock, eli heikentää superiskujen damagea. Ja sit sillä on vielä sen... Sillä on parempi defenssi ja attakki miinusta. Tää on fyysin hyökkäjä statsin mukaan. Vaikka häviäisin, tulevaisuus on aina eri. Aina sama. Hävitä voi aina, mutta voittamisesta sinä et hän hyvä tiedä olla. Mä tiedä selvästi. Selviä. Pistellään akvaita jossain siinä. Tuo on aika tosi hidas tulemaan.
28. Ahtia lisää, haluaa ahtia vaara. White cardin päällä. White card muuta suojelee iskuita, jotka osuu kaikki. Esimerkiksi Discharge, Surfia, Earthquake muun muassa. Olet aika vahva, mutta minä olen nähnyt tulevaisuuden, jonka voi muuttaa. Aion voittaa mestarina tulla voittamattomaksi kuin kukaan. Aion tehdä kaikista aion vapauttaa Pokemonit heidän kouluttajistaan. Yritän vain estää minut. Kerää kaikki pätsät, jotta pääsen Pokemoniikan haastamaan, jos uskallat. Seuraava haaste tulee pian. Seuraavaksi salijohtaja Elesa. Nähdään siellä. Ja vedet taskuun ja sitten vuoristoradalle. Elikkä tää on tämmönen sähköinen vuoristorata, jossa täytyy mennä tämmöstä rataa. Eli tässä on nyt esimerkki. Sehän nyt esimerkkihän vei meidät oikeaan paikkaan. Sähkötyypi sali ja veden heikkoutu sähkö. Mutta ei palpitoulin. Stoulin antaisi. Täällä on emolokuja tosi paljon. Se pystyy kajakitsille ja stuntista ja pinaamua elikkä. En nyt tiedä näkyykö niitä mitä mainitsin, mutta pääsette näkyy jotain. Tuli Voltaire. Tuli Voltaire on hyvä isku tässä suhteellisen alussa. Kova hyvä. Tupla jo. Niin. Mun kanavalle on tulossa ekstramaisia videoita nykypäivänä, eli on tulossa spesiaaleja, siis niinku vuoden aikaisin, kuten Halloween jouluspesiaalit. Semmosia on tulossa. Ja sitten, onneks mä kävin jostain parushireet. Niin, eli tänne on myös tulossa Assi Takan kanssa. Eli Kastaka on mun kanssa jutellu, eli se pistää, että lähettää mulle sen tekemiä Pokemon Showdown-videoita, ja ne julkaistaan mun kanavalla. Ja kaikki kunnia menee siitä hänelle, tästä nyt vaan ilmoittelen teille, että saatte jatkossa tietää. Ei kyllä se sen enempää, te tulette näkemään sitä. Tulee vissi olemaan englannin, mitä hän sanoo. Elikkä periaatteessa tämä on osittain minun let's playtä, niin sitten tänne tulee taustalle Assi Takan videolta minun laittaa, kun olen niitä itse. Minä laitan ne tänne ja hän on ne tehnyt ja hän ottaa sitä sen kunnian. Hiilataanpas hetki pieni. No niin, sitten painetaan nappeja ja nyt rata vaihtuu. Elikkä ideana on siis painaa näitä näppejä, että rata vaihtuu. Ja meidän täytyy odottaa, että toi paunu tulee ja sitten meidän täytyy hyppätä sen kyytiin. Tää on Black 2, mutta tää pystyy haastamaan joitain kouluttajia. No te mulla tämmönen crash-hästys. Ei mitään. Tää on tämmösiä rikkaita ihmisiä tulee kattelee, että onpas niin sähköinen vuoristorata, että rikkaat pääsee tänne kattelee. Ja erittäin hermomaista ideaa. Pervomaisia ideoita näillä japanilaisilla, koska Elesa on japanikielinen Kamitsure. Sitähän voitaan te kaksimielisten vitsien ystävät tiedätte, mitä Kamitsure voisi muutenkin tarkoittaa. Ei siitä enemmän. Myös Assi Taka tekee niihin omiin videoihinsa intron. En tuu tietämään, että tekeekö hän omalla kanavalla ollenkaan, vai tekeekö hän siinä videot niin itse ja tuo ne mulle. Toivottavasti se menee niin päin. Sitten lisää blitzää. Expandia mukavasti. Sitä pitää hiilaamassa ne 30%. Ei mulla katso yleensä joskus ärsyttäviä, mutta nyt ne ei pääse kiusaamaan tämän paljon. Mä pystyn hakkaamaan ne mudilla. Mä löysin tuota digin tuolta aalikolta, mutta se sanottu tolle rotille ja rotu spesialarakkariin. Se on vähän huono homma. Mitä sitä tuu tiedä puolella, että olen tiedä osaako
Orankia en käytä tässä ottelussa, se on nyt pelkkä urja. Se uhrataan vain hiilaus hätätapauksiin. Nyt otetaan taas junaa. Jee, yeah, kyytiin. Varmaan ihmisillä olisi tosi kiva mennä tämmösiä pitkin. Tosi kiva. Sitten... Tätä tulee ottelija. Peppas voittamaan neiti Elesaa. Minä näytän taitoinen sadelma. Anna palaa mun neiti. Colette. Colette. Tulee mieleen sitten vaan Colette. Mitä mä nyt oikein se koetan? Laitan Hoprourin. Meidän näystyttävä kuoli on sitten toinen siinä. Se varmaan käytetään sitä sadeja varmaan miljoonaa kertaa sitä suurempaa. Ursulta on joskus suorittaa kyllä, jos vastustaja lähtee superefektistä olevaa karkkuun. Silloin pystyy Ursulta myöhemmin, vai sitä olisi varmaan 2 HP:ta. Electric vastaan vesipokemon, että se lähtee vesipokemon just vaihtamassa, niin... Sähköpokemon käyttää Ursulta ja sitten tappaa sen. Tai siis piäkseen. Miksi mä sanon aina tappaa? Mä oon tottunut sanoa niin. Joo. Minä käyn hiilaamassa. Sitten alkaa vuosisadan rähinä sähkösalijohtaja vastaan. Vesipussut voittaa, olen varma siinä. No niin. Nyt mä uskon, että me tullaan voittamaan. Ja sitten erittäin mahtava duppausääni. Antaako tämä fantastinen? Nopeus, saiko se sinut vähän sekkaisin? Minun Pokemonit saavat sinut päässä sekaisin. Apua! Elesa ja Arska. Niin sä aloittais ehkä Pokemonin miehisillä oravilla. Miehiset oravat hyökkää. Se oli mies. Mies. Sitten Murivuotterilla. Lättyyn. Vastaa fyysinen hyökkäys, ei paljon tehoa. Mutta uus. Nyt on vähän vaikee käyttää tota sun. Mulla on perttiönen. Mennä Hoprour. Jotenkin tää yksi. Leveli. Mä uskon, että me kestetään nää arjaleijat. Stoprorveet on 2. Ei vie. Sulla on hiiala. Aprorveen se voimistuu joka kierros. Se ei. Hetki pieni töty hiiala. Superpotion. Sitten laitetaan mekin Superpotion. Tehdään Muddy Water ja viimeistellään. Vaikka ne suunnilla en tiedä. Katsojakysymyksessä oli vähän viime kerralla vähän liian paljon, mutta tällä kertaa oli vähemmän. Siis 2. Mä uskon, että nämä 3 aktiivisia on alas. Voidaan hiilottaa Zebstrin. Oi voi! Se olikin kritti. Tuo hieno. Tuolla seuraavalla on Sparks, Volt Switch, Quick Attack ja Flame Charge. Tuolla Zebstrinolla. Mä en ikinä tottunut sillä Zebstrinolla sanottu Zeburaikaksi, koska se on japaniksi. Ja sun viimeinen Pokemon on Zebstrin. Suhteellisen helppo sali. Ensi kerralla haetaan uusia tiimiläsiä, sitten otetaan maasalijohtaja vastaan. Vai jestas! Sulla on ihana taistelutaito! Olet mahtava kouluttaja, ota tämän salaman verkkiin!
En osaa näytetä naisen ääntä, jotta tuossa tuli vähän chipmunkkimaista ääntä. Tuskin se tehoaa teihin katsojiin oikein. Bolt Batch. Nyt saat 50 tasoiset tottelee ja saat Volt Switch, volttivaihto. Me ei voida opettaa sitä valitettavasti. Seuraavaksi me mennään tonne maasalille ja sit haastetaan vähän rivaleita ja uusi tiimiläisiä saapuu joukkueeseen, muun muassa Ducklet. Ja muistakaa lyödä sitä tykkäysnappia siellä YouTubessa ja tilatkaa kanava, jos sillä tykkää, ja sitten muistakaa ensinnäkin tykätä ja tilatkaa kanava, jos sillä tuntuu. Ja se on seuraavaan kertaan, se on moro.